Oho, hyppäskö? Eps. No. Hyppäskö ankka? Minukka tommonen. Minun tommonen. Apua. Mikä siellä on? Mikä sillä ankalla on tuossa? Mikä tuossa on? Nälkä. Oho. Tippunut alas. Taasko tippu alas? No. Noin. Älä tonne. Taasko tippu? Joo, uudestaan tippu. Onko se kova hyppimään se ankka? Joo. Ylös. Noin ylös. Noin hyppää ylös. Ylös. Laulaa. Oho. Mitäs nyt kävi? Oli aliko Ai aurinko armas niinkö? aamasta. Laulas vähän. Kuak. Minun kuva. Kenen kuva?